niin Markku, mitkä sulla on nyt mietteet tässä, kun käytiin Ridneyn huipulla? Aika helppo reitti oli, vaikka tosin... Seppo sanoi, että ei pysty. Niin Seppo sanoi, että ei pääse, mutta ei ollut hankaluuksia. Ihan suoraan tultiin, suora viiva. Jäätikön kautta? Jäätikön kautta. Joo, ja tosiaan tuolla on toi mökki vielä näkyy jo. Ja siellä näkyy se torni, ja mä kiipesin sinne. Se helikopteri tuli hätistä. Mutta mä oon kiivennyt Ridneyn sekä korkeimmalle. Mä kiipesin vielä korkeimmalle. Niin, mutta sitä ei laskenut, se on ihminen tekemä. No niin, tuosta me mennään nyt. Tuossa toi pikku nyppylässä näin. Tästä on niin. No ei oo ihan pystysuora, mutta lähellä. Voidaan mennä vähän eteenpäin ja kattoo, niin näette vähän mistä on kysymys.